Tervetuloa elämäni polulle. Minä olen Virpi Ukkonen ja tämä on Elämäni polulla -ohjelma. Minulla on tänään haastateltavana yleislääketieteen erikoislääkäri, biokemisti Päivi Mäkeläinen. Päivi, tervetuloa elämäni polulle. Kiitos paljon. Kuule, meillä olisi tänään tarkoitus puhua erittäin tärkeästä ja mielenkiintoista aiheesta, immuunipuolustuksesta. Päivi Mäkeläinen, mikä on immuunipuolustuksen tarkoitus? Immuunipuolustus on elimistön puolustusjärjestelmä, joka suojaa vieraita taudinaiheuttajia, myrkkyjä ja elimistössä syntyviä haitallisia aineita vastaan. Ja tosiaan tämä vahva immuunipuolustus auttaa meitä myös suojautumaan monilta sairauksilta ja puhdistaa elimistöstä haitallisia aineita, niitä kuona-aineita, solujätteitä ja vanhentuneita, vaurioituneita ja pahanlaatuisia solmuja. Joten erittäin tärkeä asia meille etenkin näin korona-aikana. No, mitkä tekijät heikentää tätä immuunipuolustusta? Ensinnäkin huono ja yksipuolinen ruokavalio, jossa on vitamiinien, hivenaineiden ja antioksidanttien puutetta. Esimerkiksi liikaa tämmöistä teollisesti valmistettua ruokaa, sokeria, valkojauhotuotteita, eläinkunnan tuotteita, lisäaineita, prosessoitua ruokaa ja muuta. Ja että suuri määrä valkoista sokeria ihan tutkitusti heikentää immuunipuolustusta. Okei, joten on aika paljon sellaisia asioita, mihin voisi itse vaikuttaa. Kyllä, ihan suoliston kunto. Kun noin 70% immuunipuolustuksesta sijaitsee suolistossa, niin voi kuvitella, että sen suoliston pitäisi olla hyvässä kunnossa, että se immuunipuolustus toimii hyvin ja sitten, että ne ravinteet imeytyy sieltä. Ja noin 80% hyvistä bakteereista on suolistossa ja niilläkin on suuri merkitys. Kyllä, tuo on aika mielenkiintoista. Joten ne on kaikki sellaisia asioita, että jos puhutaan immuunipuolustuksesta, niin sehän oikeastaan se koko elimistö, miten se toimii. Että siihen tarvitaan nämä kaikkia monia asioita. Yleislääketieteen erikoislääkäri, biokemisti Päivi Mäkeläinen, kuule, minua on aina kiinnostunut yksi asia, mistä on ollut paljon eri mieltä ihmisten kanssa, niin tuosta immuunipuolustusjärjestelmästä, miten se toimii, niin mitä mieltä saat siitä, että mikä on kuumeen merkitys? Kun ihmiset sanoo aina mulle, että kauhean, kun se on kuumetta, pitää äkkiä ottaa särkylääkettä, että se heti laskee, niin mitä sä sanot siihen, Päivi? Itse asiassa se kuume, sillä on tarkoitus, se parantaa meidän immuunipuolustusta. Mutta tietysti jos se nousee hyvin korkeaksi ja pitkittyy, niin sitten on hyvä käyttää jotain kuumetta alentavaa lääkettä tai mennä lääkäriin. Ja tietysti tervettä järkeä kannattaa aina käyttää, kyllä. Okei, joten minä olen ollut ihan oikeilla jäljillä tässä. Kyllä. Ja sitten vielä noista immuunipuolustusta heikentävistä tekijöistä tietysti ihan tavallisia on semmoiset kuin antibioottikuurit, jotka huonontaa meidän omaa bakteerikantaa siellä suolistossa. Tietysti kortisonihoito, syöpälääkkeet ja jotkut sairaudet voi heikentää immuunipuolustusta. Ja sitten on vielä myrkyt, joita meillä valitettavasti nykyään on joka puolella, ruuassa, ilmassa, vedessä, kosmetiikassa, siivousaineissa ja niin edespäin. Ja sitten tietysti runsas alkoholin käyttö ja tupakka. Joten paljon erilaisia asioita, mihin itse voidaan vaikuttaa. No kuule, Päivi Mäkeläinen, millästä me voitaisiin tukea sitä meidän ja tasapainottaa sitä immuunipuolustusta? No ensimmäinen tietysti on se, että vältetään niitä turhia antibioottikuureja ja turhia lääkkeitä. Nykyään meidän lääkärit kyllä on tässä asiassa valveutuneita, että eivät kirjoita turhia antibioottikuureja. Ja tietysti ei kannata heti ensimmäiseen vaivaan ottaa sitä lääkettä, että monesti luontaisilla asioilla voitaisiin selvitä. Ja sitten se, mikä on tärkeää, että tuetaan ja tasapainotetaan sitä immuunipuolustusta luontaisesti ravinnolla ja elämäntavoilla. Sellainen terveellinen, luonnollinen ruokavalio on erittäin tärkeä. Mielellään luomua ja paljon eri värisiä marjoja, hedelmiä ja vihanneksia. Ja näin tietysti proteiinia pitää saada, mutta ei ne kaikki tarvitse olla lihasta, vaan kalaa. Ja
esimerkiksi hapanmaitotuotteet, palkokasvit, mantelit, pähkinät, siemenet on tärkeitä ja hyvät rasvat on tärkeitä. Kylmäpuristettu luomuoliiviöljy ja sitten nämä omega-3 rasvat, joita saa pellavan siemenöljystä esimerkiksi ja sitten kalasta. Aivan. Ja siihen, kun lisätään vielä hyvä ja positiivinen elämänasenne, niin aletaanko olemaan oikeilla jäljillä? Joo, kyllä. Se hyvä ja positiivinen elämänasenne on erittäin tärkeä, että tämmöinen murehtiminen ja tyytymättömyys, pelko, kadonnut elämän ilo, niin ne heikentää immunipuolustusta ja myös tietysti yksinäisyys. Ja nyt koronan aikana se on ollut hankalaa, että kannattaa joitakin ihmissuhteita ainakin pitää yllä. Aivan. No mitä sitten, jos ruoka ei riitä, niin mitä ravintolisiä tarvitaan sen puolustusjärjestelmän tukemiseen? Eli mä oon sitä mieltä tosiaan, että useimmat meistä tarvitsee ravintolisiä, että me ei saada riittävästi välttämättä siitä hyvästäkään ruuasta, että kun ajatellaan, että miten se ruoka esimerkiksi kypsennetään, miten se säilytetään, miten se imeytyy, miten se menee kehon käyttöön, niin useimmat hyötyy ravintolisistä. Ja näitä on esimerkiksi erittäin tärkeitä, mitä mä katson, on niin C-vitamiini ja D-vitamiini. Sitten on sinkki, seleeni ja ubiquinonitin on monelle tärkeä ja magnesium on. Ja nyt on sanottu myös, että B6-vitamiini olisi tärkeä esimerkiksi estämään vaikeita koronaa. Siitäkin on tutkimuksia. Ja tästä C-vitamiinista, niin sehän on ihmisille välttämätön vitamiini. Ja sitä tarvitaan monissa entsyymireaktioissa. Ja sen pääasialliset lähteet on tuoreet hedelmät, marjat ja vihannekset. Mutta tosiaan kannattaa muistaa, että se C-vitamiini vähentyy sitten kypsennyksen ja säilönnän aikana. Ja se ei varastoidu meidän elimistöön juurikaan, vaan poistuu nopeasti, joten sitä on saatava joka päivä. Ja ihminen on joskus kyennyt muodostamaan C-vitamiinia kehossaan, mutta menettänyt tämän kyvyn. Ja useimmat eläimet muodostaa C-vitamiinia kehossaan semmoisen 2000-20 000 milligrammaa päivässä. Ja sitten meille sanotaan, että 75 milligrammaa riittäisi. No se estää sen puutosoireen, mutta monet tarvitsisivat kyllä enemmänkin. C-vitamiinin vaikutusta tähän meidän vastustuskykyyn eli immuunijärjestelmään on tutkittu hyvin runsaasti. Siellä on julkaistu satoja tutkimuksia. Ja ongelma on ollut se, että ne potilasryhmät on ollut aika erilaisia ja annokset on vaihtelevia, mutta kuitenkin esimerkiksi melko tuoreessa tutkimuksessa on todettu, että lähes puolessa tutkimuksista niin C-vitamiinin vaikutus synnynnäiseen immuunijärjestelmään on pystytty selkeästi osoittamaan. Ja se C-vitamiini on erittäin tärkeä valkosolujen toiminnalle. Ja että meillä elimistössä muodostuu vasta-aineita näitä taudin aiheuttajia kohtaan. Sitä on erityisen paljon tällaisissa monosyyteissä. Ne on valkosoluja, eli semmoisia syöjäsoluja, jotka tulee ja syö sen mikrobin sieltä. Ja ne tulee ensimmäisenä paikalle silloin, kun kehossa on infektio. Eli C-vitamiini on siellä tosi tärkeä. Sitten sitä on myös hengitysteiden pintasoluilla. Ja se tehostaa niiden toimintaa, että nämä soluthan estää niiden mikrobien pääsyä nimenomaan sinne elimistöön, että ne ensimmäisenä tulee ja estää sitä mikrobien pääsyä elimistöön. Se on se ensimmäinen vaihe siinä synnimmäisessä immuunipuolustuksessa. Ja sitten myöskin C-vitamiini vähentää semmoista liiallista tulehdusmerkkiaineiden tuotantoa. Et esimerkiksi vakavasti sairaille potilaille kehittyy semmoinen sytokiinimyrsky, jolle tulehdusaineet nousee korkeiksi ja silloin tulehdus on vaaraksi keholle. Ja C-vitamiini siis vähentää tätä liiallista tulehdusmerkkiaineiden tuotantoa. Hillitseekö se myös matala-asteista tulehdusta? Kyllä C-vitamiini, mutta se on sitten eri asia. Se on monien sairauksien taustalla se matala-asteen tulehdus, ja usein siihen liittyy sitten vyötärölihavuuskin myöskin tähän. Mutta kyllä C-vitamiini on tärkeä, ja ruokavalio on siinä erittäin tärkeä asia. Ja C-vitamiinillähän on ihan Euroopan unionin komission asetuksen mukaan
niin ravintolisänä käytettäville ja ravinnon sisältämille C-vitamiinille hyväksytty useita terveysväittämiä, joissa on esimerkiksi tämä, että C-vitamiini edistää immuunijärjestelmän normaalia toimintaa. Paljon on puhuttu D-vitamiinista, mutta nyt kun kuuntelen sinua, niin huomaan, että C-vitamiini on jäänyt vähän liikaa varjoon, että se on hyvä nyt puhua kuin tärkeä. Tärkeä se on tämän immuunipuolustuksen tukemiseen. Kyllä, C-vitamiini on tosi tärkeä ja tosiaan kun ajattelee sitä, että meidän kehossa ei muodostu C-vitamiinia enää, joskus on muodostunut ja eläimet muodostaa sitä niinkin paljon kuin 2000-20 000 milligrammaa vuorokaudessa niin kuin suhteutettuna 75 kiloiseen painoon, 75 kiloa painavaan ihmiseen. Niin ja sitten se on vielä suurempi, kun ne eläimet sairastuu, niin meidän kannattaisi kyllä todellakin ottaa enemmän sitä C-vitamiinia. Virallisesti sanotaan näin, että 1000 milligrammaa C-vitamiinia on turvallinen, mutta sitten on semmoisia tutkijoita, jotka pitää, että 2000 milligrammaa on turvallinen, jopa suurempi määräkin on turvallinen. Esimerkiksi Linus Pauling, Nobelin kaksinkertainen nobelisti, niin puhui tämän C-vitamiinin puolesta ja hän otti vanhemmalla iällään semmoisen 18 000 milligrammaa päivässä, eli 18 grammaa päivässä. On aika iso määrä siihen nähden, kun katsoo esimerkiksi minun C-vitamiini purkissa on yhdessä kapselissa on 100 milligrammaa C-vitamiinia ja siinä on, että otat sitten yksi tai kaksi päivässä. Joo, kyllä, että sitä voi ottaa enemmän, että on tämmöinen tutkimus vuonna 1999 opiskelijoilla tehdyssä tutkimuksessa todettiin, että suuri annos C-vitamiinia on hyödyllistä flunssan hoidossa, kun sitä otetaan oireiden ilmenemisen aikaan, että just siinä kun oireita tulee. Siellä testiryhmässä oli 252 opiskelijaa, jotka sai 1000 milligrammaa C-vitamiinia tunnin välein ensimmäisen 6 tunnin ajan, silloin kun ei oireita alkoi ilmetä, ja sen jälkeen he sai 1000 milligrammaa C-vitamiinia 3 kertaa päivässä. C-vitamiinia saaneen opiskelijaryhmän raportoidut flunssa- ja vilustumisoireet vähenivät 85% verrattuna vertailuryhmään. Ja sitten ainoa oikeastaan sivuvaikutus tai haittavaikutus, mitä C-vitamiinista voi olla, on se, että tulee jotain suolisto-oireita. Esimerkiksi ripuli on aika tavallinen, mutta useimmiten sitä tarvitaan monia tuhansia milligrammoja, että ilmaantuisi tämä ripuli. Ja munuaiskivet on hyvin harvinaisia. Et miehillä on joskus niitä tavattu. Kyllä joissain tutkimuksissa siis on ilmaantunut, mutta se on noin 2% miehistä ja naisista niitä ei ole ilmaantunut ollenkaan. Tai siis naisilla niitä ei ole ilmaantunut ollenkaan. Okei, joten voisit sanoa niin, että jos C-vitamiinia syödään reilulla annoksilla, niin ei tarvitse pelätä sitä yliannostusta, että nyt tulee sairauksia, kun minä syön liikaa tai jotain sivuvaikutuksia, että se on aika turvallinen syödä isoilla annoksilla. Kyllä, juuri näin. C-vitamiini on hyvin turvallista isoillakin annoksilla ja sitten jos ottaa isompaa annostusta ja jos tulee ripuli, niin sitä sitten vähennetään. Se kannattaa aina nostaa vähitellen ja sitten laskee vähitellen, jos haluaa laskea pienemmäksi esimerkiksi kun flunssa menee ohi. Että yhtäkkiä C-vitamiini ei saa koskaan lopettaa, et kun sitä tarvitaan joka päivä, niin se on todella tärkeää, kun ei me muodosteta se kehossa. Tämä on todella hyvä tieto. Mä menen heti tänään, nostan C-vitamiiniannoksiani ja aivan reilusti siitä, mitä minulle on suositeltu. Joo, et vähitellen. Et mä oon suositellut nyt, niin kun on tämä koronauhka meillä, niin semmoinen 500-1000 milligrammaa 2-3 kertaa päivässä. Että jokainen voi sitten katsoa, että mikä se oma annos on ja kuinka paljon keho kestää. Niin, mutta nämä on näitä määriä suurin piirtein. Esimerkiksi 1000 milligrammaa 3 päivässä on hyvä. Ja sitten semmoinen, että C-vitamiini kannattaa ottaa useamman kerran päivässä, koska se on vesiliukonen ja menee aika nopeasti läpi, eikä kauhean suuria määriä kerrallaan. Että niin kuin keho saisi sitä tasaisesti käyttöön.
Okei, toihan oli hyvä tieto. Mähän aina mätän kaikki yhdellä kertaa, joten nyt mä sitten No ei. laitankin sitä useamman kerran Joo. päivässä. Mieluummin kolmasti päivässä esimerkiksi ottaa, onko se sitten 500 tai 1000 milligrammaa, niin se voi tosiaan suojata meitä. Ja sitten ottaa vielä sitä D-vitamiinia. Ja tähän väliin oikeastaan sanoisin D-vitamiinista sen, että pitoisuus, se pitäisi olla noin 100 nanomoolia per litra, johon aikuinen tarvitsee useimmiten 50-100 mikrogrammaa D-vitamiinia per päivä. Se on turvallinen useimmille aikuisille. Ja jos mä sanon, että 100 nanomoolia per litra D-vitamiinia, niin kun on se hyvä pitoisuus, vasta 375 nanomoolia per litra on vaarallinen. Eli siihen ei kyllä useimmat pääse D-vitamiinilla. Mutta C-vitamiinia mitataan, C-vitamiinipitoisuuksia mitataan aika harvoin, mutta niitäkin voidaan mitata. Okei. Mutta C-vitamiini on niin turvallinen, että sitä voi kokeilla näin, ottaa vähän enemmän ja katsoa, tuleeko mitään ripulia tai muuta. Mutta sen sanon vielä, että kalsium on semmoinen, joka voi edistää munuaiskivien muodostusta ja myös oksalaattipitoiset ruuat, esimerkiksi äyriäiset, maksa, punajuuri, spinaatti, tällaiset, niin voi edistää, jos on munuaiskivien taipumusta. Ja sitten on semmoinen yhdiste kuin kalsiumaskorbaatti, siis C-vitamiinihan on askorbiinihappo viralliselta nimeltään. Niin tämä kalsiumyhdiste ei ole siinä mielessä hyvä, koska se tuo elimistöön kalsiumia, jolloin voi tulla näitä munuaiskiviä. Yleislääketieteen erikoislääkäri, biokemisti Päivi Mäkeläinen, mites, onko C-vitamiinissa eri muotoja, mitä tulisi käyttää? Mikä on semmoinen hyvä? Joo, no C-vitamiinihan on askorbiinihappo. Ja sitä on erilaisia muotoja. On ihan askorbiinihappoa, joka on ihan hyvä sellaisenaan. Tai sitten on semmoinen natriumaskorbaatti, niin kuin natriumin sidottu askorbiinihappo, natriumaskorbaatti. Sekin on ihan hyvä, mutta nyt on sitten uutena tullut markkinoille tämmöinen kuin liposomi C-vitamiini, jonka katsotaan olevan tehokkain ja parhaiten imeytyvä C-vitamiinimuoto. Eli silloin se C-vitamiini kapseloidaan tämmöisiin liposomeihin, pieniin partikkeleihin, jotka suojaa C-vitamiinia tuhoutumiselta ruoansulatuskanavassa. Se ikään kuin saa semmoisen suojaavan kalvon ja imeytyy hyvin tällä tavalla. Et jotkut on verrannut jopa, että se liposomi C-vitamiini vaikutus olisi sama kuin jos laitettaisiin suoneen sisään C-vitamiini. Että tosiaan ne liposomit silloin kuljettaa sitä C-vitamiinia verenkierron kautta suoraan soluihin. Ja että olen sanonut ihmisille yleensä niin, että sitä nimenomaan liposomi C-vitamiinia kannattaa ottaa tunnin välein ensimmäisen 6 tunnin ajan. Ja sitten sen jälkeen 1000 milligrammaa 3 kertaa päivässä. Ja sitten jos haluaa liposomi C-vitamiinia käyttää, koska se on niin tehokas, mä itse käytän sitä 1000 mg päivässä, niin voi sen kanssa ottaa sitä askorbiinihappoa tai esimerkiksi natriumaskorbaattijauhetta, josta saa helposti esimerkiksi 500 tai 1000 mg semmoisessa pienessä lusikallisessa ja sekoittaa veteen. Se ei maistu miltään, mutta se askorbiinihappo on aika hapanta. Mutta näitä voi siis käyttää samana päivänä, niin kuin esimerkiksi liposomi C-vitamiinia 1000 milligrammaa vaikka, ja sitten ottaa aamulla ja illalla sitten vaikka askorbiinihappoa tai natriumaskorbaattia. Okei, tämä oli ihan uusi tieto mulle. Sitä tulee vaan ostettua usein, kun menet luontaistuotekauppaan. Minä otan tuosta tuon C-vitamiinipurkin, mutta ei tule koskaan niin kuin mietittyä näitä asioita, Joo. että niissäkin voi olla niin kuin eri muotoja. Hienoa. Mitäs muuta meillä olisi C-vitamiinista vielä? No, sen vielä sanoisin, että magneesium on tosi tärkeä suomalaisille yleensäkin, koska suomalaiset saa ravinnosta kalsiumia, eli kalkkia
vähän liikaakin usein suhteessa magnesiumiin. Että se magnesium auttaa C-vitamiinia vaikuttamaan siellä solujen sisällä, eli siellä, missä sen pitäisikin vaikuttaa. Ja sitä useampien suomalaisten kannattaisi syödä ravintolisänä. Esimerkiksi semmoinen 200-400 milligrammaa iltaisin. Ja lisäksi, että se auttaa C-vitamiinia vaikuttamaan siellä solujen sisällä, niin se rentouttaa ja rauhoittaa. Että sitä kannattaisi kyllä useimpien suomalaisten syödä ja ehkä sitä kalsiumia jättää vähän vähemmälle. Et toki sitäkin tarvitaan, mutta me tahdotaan saada liikaa kalsiumia suhteessa magnesiumiin. Mitäs olet mieltä siitä, että tarviiko sitä kalsiumia ottaa lisäravinteena oikeastaan ollenkaan sitten? Se, jos käyttää maitotuotteita, kun useimmat suomalaiset käyttää mieluummin hapamaitotuotteita ja juustoja, niin kyllä siitä useimmat saa kalsiumia riittävästi. No näin minä olen ajatellut, että minä en ole sitä ottanut lisäravinteena ollenkaan. Joo, magnesiumia mieluummin. Kyllä. No sitten puhuitkin tuossa jo D-vitamiinista, niin se on varmaan se yksi tärkeä myöskin. Ja onko siinä mitään eri muotoja tai minkälaisessa kapselissa se olisi hyvä ottaa? Onko siinä mitään sellaista, että kun sä syöt, niin pitäisi ottaa huomioon, että saataisiin se paremmin imeytymään? Joo, se on sellaisia valmisteita, jotka on oliiviöljyssä. D-vitamiini on yleensä eristetty lampaan villasta tai sitä saadaan sit myös kasviperäisestä tuotteesta eli jäkälästä. Se vaan, että se, kun se on rasvaliukoinen vitamiini, niin se imeytyy parhaiten rasvan kanssa. Et joko sellainen valmiste, joka on oliiviöljyssä, tai sitten semmoisen ruoan kanssa, missä on jotain hyvää rasvaa. Yleislääketieteen erikoislääkäri, biokemisti Päivi Mäkeläinen. Jos sun pitäisi nyt tiivistää kuulijoille, että miten me voidaan välttää virusinfektioita, niin annatko meille sellaiset ohjeet, että me muistettaisiin, mitä pitää ottaa huomioon? No tietysti me noudatetaan niitä viranomaisten suosituksia, eli pestään kädet usein ja hyvä käsihygienia ja nenäliinan tai hihan yskiminen ja vältetään väkijoukkoja, pidetään turvavälejä tai sitten pidetään näitä maskeja, jos niin on suositus. Ja sitten jos on vähänkin jotain virusinfektion oireita, niin jäädään kotiin. Mutta sitten ravintolisista erityisen tärkeänä pitäisin sitä C- ja D-vitamiinia, magnesiumia, sinkkiä ja seleeniä. Ja sitä sinkkiähän voi ottaa sitten enemmän silloin, jos on virusinfektion oireita. Esimerkiksi näitä saa näitä sinkkiasetaattitabletteja. Okei, ja näillä me pysytään kunnossa ja vältetään virukset. Hei, tämä oli aivan upea haastattelu. Kiitos tästä haastattelusta yleislääketieteen erikoislääkäri, biokemisti Päivi Mäkeläinen. Ja kiitos, että sä tulit mun elämäni polulle. Oi, kiitos oikein paljon. Oli tosi hyvä jakaa tätä minun mielestä erittäin tärkeää tietoa, että me voidaan itse tehdä omilla toimillamme paljon ja tukea tätä meidän immuunipuolustusta.